Hei Pati Rallaa, se olisi Tupeke jo täällä ihan itse. Nyt olisi tämmönen unboxausvideo taas. Nyt on, mä pohjustan tätä hommaa sillä, että tämä tavara, mikä on, niin tätä on pitkään miettinyt, katsellut videoita siitä, kysynyt muutamalta kaverilta, kellä on vastaava. Että se helpottaisi mua ja mun videoiden tekoa ja monessa muussa asiassa näitä, että pystyisi sitten hyödyntämään, että teillä olisi parempilaatuisia videoita. Semmoinen pointti. No, ei siinä mitään. Sitten kun katso sitä, että hintaahan sillä on, mutta sitten oli, että maksaa X-summaa kuussa. Niin katsottiin, että laskettiin, että kyllä siihen pystyy sitten sillä, ettei vedä liian tiukille, että niin sitten tilattiin se ja rouvan kanssa ja se nyt tuli Keijolle. Ja mikä se on? Se on Rode. Rode Wireless Go 2. Eli tässä on niinku kaksi lähetintä. Ja yksi vastaanotin. Tämä on niinku mikrofonijärjestelmä ja tässä on, että made it for iPhone, iPad, iPod ja käy mihinkä muuhun vaan. Missä on kolme puolikas toi mikrofoni ulostulo, niin avataan ja katsotaan mitä tää on syönyt tää puketti, että itsehän en oo omassa kädessä pitänyt vielä tämmöstä koskaan, että kavereilla, kellä on, niin on ainakin kunnon liimat, täytyy sanoa tässä pakettihommassa, että noin. Ai hiipukaa vaan oven tähän. Ai tuukse kattoo iskä, aha. Niin. Meikö se tonne, niin iskä jatkaa hommia. Hiipu avastaa sove. Niin, heippa. Niin meipä sinne. No niin. Elikkä. Mistä me aloitetaan? Tässä on tää pussukka, missä sitten voi pitää näitä tämmönen pehmustettu siisti pussi. Pussi ku pussu. Kelataan takaisin. Pussukka. Pussi ja lukee Rode. Ja muistaakseni tää oli tanskalainen tää Rode, jos et väärin muista. Sitten otetaan tällään. Niin täällä on näitä johtoja. Tää on tämmönen. Sit siinä on joku opuski. Että saa lukea siitä ja katella, mutta me suomalaiset miehet eikä nää opuksia. Eli tässä on tää, käsittääkseni tällä yhdistetään sit toi lähetin, tai korjaan vastaanotin siihen kameraa. On johto tommonen. Sitten on näitä latausjohtoja, erilaisia USB:ä näitä. Laitetaan nyt toi tohon. Kurkataan tässä vielä. Niin. Kolme kaapelia, toi juu pussi. Ja tämä. Ja kolme kertaa USB-C. Kaapelit ja sitten kolme tuulisuojaa tulee ja sitten nämä lähettimet. Missä se? Tanskalainen, mutta eiku. Design for Australia ja designi, mutta muistaakseni Rode oli tanskalainen. Katsotaan.
Uhuu. Väy. Näitä ei saa syödä oikein roden nää jutut. Niin. Tässä on päheet tämmöttä tuuliitut, ettei tuu sitä juttuun. Niin. Näitä on 3. Ja onpa kyllä pienet. Voi että, mä näytän teille ihan just. Kattokaa nyt itse, kun on pienet ja söpöt. Niin. Tää on ihan selvästi, tää on justiin se, mikä vastaanottaa sen. Tää vastaanottaa sitten. Ja tuolta saa kiinni sitten kameraan. Ja täällä on joku teipikki oikein. Tai tämmönen juttu. Joo. Niin tää on, siinä on mikrofoni. Tommonen. Tää on se lähetin. Ja sitten tää tulee. Siinä on, miten näkyyksi, siinä on tommonen renkulahomma. Ja sen saa työnnettyä tohon. Se menee. No, eikä. Yritän liian varovasti, ettei vaan mitään rikki. No. Se tulee tollain kiinni siihen. Sitten laittaa paremmin. Ja sit vaan tän. Tän voi laittaa paidan kaulukseen tähän tälläin. Niin, että näkyy vaan toi lipsi, niin pitää sillain, tai miten sitten haluaa, otetaan toi systeemi pois, kyllä on hieno. Sitten sen voi myös pitää näinkin päin tässä jos haluaa. Ja tähänkin hän saa sitten vielä ulkoisen mikrofonin lisäksi semmonen nappi mikrofoni, jos haluat erikseen. Kyllä tää muuten lukee Made in Australia tässä rodessani. Saanko häiritä? Häiritä. Voiko saa tämmösiä on se teippirulla? Joo, hetki kun mä löydän millä mä saan sen sieltä. Kun rouvani tuli tähän unboxausvideoon. Häiritsen. Mä tulin vähän häiritsen. No ei se mitään. On se hyvä, niin saa tähän naiskauneutta. Juu, tää oli. Tää sammutti sitten valo. Valomerkki. No niin. Tää on kyllä ihan näppärä. Pitää ladata ja opetella nää kunnolla käyttää. Niin saadaan sitten pokettiin. Mulla on se lisähomma, että saa sitten yhdistettyä sen kameraa ton langattoman, niin sitten jos rouvakin kuvailee, niin kuin esimerkiksi Kepan tallilla mua ja Kepaa, niin lyödään nämä molemmille, niin se voi kierrellä siellä ympäri ja me voidaan olla ympäri tallia ja ääni kuuluu sitä samalla lailla niin kuin kuuluu, kun kuuluukin kuulua. Oliko nyt selitetty yllättävän hyvin? Mutta tää oli tämmönen kyllä ja on kyllä hieno ja ei voi muuta itsestä tuumata. Mutta tää vaan aina vähän jännittää, että laittaa nää. No, kyllä se menee se, kun varovasti katsoo kohalleen ton vaan. Niin. Noin. Se on hieno, niin sit siinä on semmonen tuulisuojen. Juu. Tää on ne. Vekkuleita, juu, ja tommonen se näyttää sitten olevan siitä, ja saa ladattua, ja saa päällekin, että onko tää virtaa, no taitaa virrat lopussa, ennen kuin täällä syttyi. Täällä ja sit kun laittaa sen tulille, niin nähdään. Mut tää ei taitaa,
näissä lähettimissä taitaa olla vielä virrakin loppu. Todi täällä olikin. Joo, nyt mulla on tää ja tästä näkee, kun mä puhun, niin se kertoo, toi liittyy ja menee. Ja se yhtä hyvin se ottaa näin kaukaa, ja vaikka mä kallistan tota, mistä se ottaa, niin näkee hyvin toi. Että on kyllä pätevä oloinen laite, että ei auta muuta kuin ihmetellä vaan näitä ja katsoa, niin kyllä se siitä opetella, niin tää on kyllä hieno. Eli nyt on mikrofoni kakkonen tää juu käytössä, ja tää kertoo, että kumpi on käytössä, niin on nää kyllä hienoja, ja menee toi palkki tossa. Mutta minä jään näitä opiskelemaan ja katselemaan nytten. Ja mä voin laittaa tähän linkin esimerkiksi verkkokaupan sivulle, mistä mä tämän tuotteen on tilannut, niin näkee sitten, että siellä on nämä tiedot, eikä sillä, että verkkokauppa ei maksa mulle tästä mitään, että mä tästä esittelen tai kukaan muukaan, vaan kun sillä, että saisin parempaa tota kuvaa näistä, tai siis ääntä ja kuvaa tehtyä, niin sitähän minä yritän. Mutta ei tässä mitään muuta. Erittäin hyvää tota joulun odotusta. Sitä en tiedä, missä vaiheessa tämä tulee pihalle. Mutta teille kaikille sitä jouluodotusta ja tulevaa uutta vuotta. Ja tärkeä juttu, muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Ei muuta kuin moikka, moi!